Helposti strategian ja arjen tekemisen väliin jää gäppi. Ihmisten on vaikea ymmärtää, mitä pitäisi konkreettisesti muuttaa, jotta strategia toteutuu. Lääke on luoda robusti tikapuu ylätasolta konkretiaan. Tarvittavat askeleet on strategian juju, kappale, teksti ja hissipuhe, miten etenemme tulevaan. Fokukset. Esimerkiksi kolme keskeistä strategista fokusta, mitä seuraavaksi kehitettävä. Läpimurtotavoitteet. Muutama isompi haastava tavoite, jotka saavutettava fokusalueessa. Avaintulos. Mitä pitää saada aikaan läpimurrossa? Ja sitten välitulokset. Mitkä ovat tarvittavat virstaanpylvät avaintuloksen saavuttamisessa? Tekemiset. Sitten vasta tulee konkreettiset tekemiset. Mitä pitää tehdä, jotta välitulos saavutetaan? Ilman näitä robusteja tikapuun askeleita syntyy gäppi. Mikä on oma tikapuunne? Jutellaan.